Joo. Siitä rykästiin saana. Saana kääntiin. Morjesta ihmiset. Morjesta. Täällä ei ole vielä. Tätähän on kyselty, niin tätä ei kyselty, että joko on uimman päässä, niin no mistä se valo tulee? Ei ole vielä. Vielä ei ole allas täytetty, mutta tuota, eiköhän se sekkikko se jossain kohi, kunhan kerkii jää. Mutta ei ole mitään kiirettä sen kanssa, että milloinka laittaa tuota, milloinka laittaa sinne vedet. Ja, mutta uimavideota tullut heti, sen voi luvata. Heti kun se täytetään, niin sitten minä tein, että ensimmäisen kerran elämässä, kun pottukoira sukeiltaa ja ui. Tulee sukellusvideoita ja uintivideoita. Ja viehe uittovideoita, pitää siellä vieheitäkin uittaa. Siitähän on vierakuva uima-altaan piosta, että se on kallista se ylläpito. Hei, se ei se ole. Ei se ole. Se on paskaa puhetta. Jaa. Vai kuvailetko siinä minälle? Eljami nukkuu. Eljami vettää sillä sitkeet. Haluatko tulepa tänne? Tulepa tänne päin tahdo. Mm. Katsotaan mitä netissä on. Löytyskö täältä? Oi, onpas karvanen kulli. Ai että saatana, kun on karvanen kullin kuva. Onpa pienet pallit. Ja tänä iltana taas saa mieheltä kullia. Onpas kiva juttu. Joo. Nytkö mennään? Sinä varmaan vahittaa. Joo. Minä vahittaa. Minä vahin tässä. Joo. Joo, kyllä. On ilmoja pielly, on. Mutta kohta piässä on sauna. Sitten lapset nukkumaan. Ja sitten alkaa aikuisten aika. Mitä se aikuisten aika tarkoittaa, niin sitä voi jokainen miettiä. Ei, hyvää päivää. Emäntä kävi minun Volvollani, kahtokke. Ei, hyvää päivää. Ei kyllä vittu, kyllä viimeinen kerta, kun minun Volvolla lähettää jonni. Tämmösiä nämä on nämä naisimmeiset. Mukaan niin siistiä olla. Vittu paskottu koko Volvo tässä, saatana. Ei helvetti. Tästä minä olen niin itse tarkka, että olipa se Aato vanha tai mitä tahansa, niin minä tykkään tämmöistä siisteämistä, että ei nyt saatana. Ei vittu. Saas itse siivota kuule jälkensä. Täällä on sotkettu saatana Volvoa, saatana. Helvetti. Näitä sitten täällä hankata. Näitä sitten. Mitenkä pystyy? Minä en niinku ymmärrä, että tuota, mitenkä niinku onnistuttaa suomaan tämmöiseen kuntoon. Kurra Aato. Tämmöistä niinku kuraa paskoa joka paikassa. Ei hyvä. Joo, se ei kyllä.
tärkeä ja vaimolle laittaa tämä polovon käyttökielto. Katsokkepa, kun alkaa pikkuhiljoinen tuosta puhistua. Ovi tulla niin kuin normaalin näköisessä. Ei se tämmönen peli vetele kyllä. Vetele kyllä, että meikäläisen volovolla ajella ja vittu sotkettaa, saatana. Kahtokka. Ja rupes eri lailla kiiltämään, kun pottukorra spesial sienellä vähän tuosta pikkusen spesial sienellä vetää, niin pitää auto pitää. Niin kuin, tämä on yksi tärkeimmistä tämä, että auto on siisti. Sinne on mukava tulla. Mutta se on muuten aika yllästä, ihmiset, niin miehet tietää se varsinkin, niin ei tämä mitään vittulua on naisille, mutta naiset on niinku epäsiistimpiä, niin kun puhuttaa aatosta, niin aatosta ylipäätään, niin kyllähän naiset, se on just niinpä, että naiset mä käyttää kotona sitä, että miehille, että pitäis miehen olla luuttukäässä ja siivota ja hinkata. Kyllä ne siellä pätte, mutta sitten naisilla auto on kuin kaatopaikka. Ja se pätee aika monen naisen, että auto on kuin perkele kaatopaikka ja siellä on kaikki roskat ja paskat ja sun muut. Niin. Mutta minun volovuo ei kyllä tulla sotkemaan. Että siitä tullo rapsahtaa välitön käyttökielto. Välitön käyttökielto rapsahtaa, jos minun volovuo mennään paskomaan ja kuraasilla perkele jaloilla paskottaa minun volovoni. Vittu, sillä ei kyllä ajetakaan kyllä sen jälkeen. Saatana. Vittu. Akaat sotkoo, saatana. Aatotti, saatana. Perkele. Loppu se sotkiminen, saatana. Saatana, vittu. Mun aattoa ei sotketa, saatana. Hyvää päivää. No niin. Pikkuhiljaa alkaa tulla. Mutta lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän. Saatana vittu.